Mä voin aloittaa vaikka. Taikuri, kaislikko, korva, tulppa, lankakerä, kitaristi ja kiivi. Oli sanat, joista piti jotain tuota vitsejä tehdä yhden kappaleen aikana, nyt niitä on sitten yritelty. Oletko nyt se rummujen kanssa valmiin vai vieläkö sä kirjoitat? En mä keksi. Haluatko vielä huomiseen asti kirjoittaa? Mä yritän keksiä tästä kiivistä sitten hei lentämällä. No niin. No tota... Kuka aloittaa? Juus aloittaa. Mitä? Ei mitään. Onko se nyt valmis? Eikä tää homma mennyt nyt ihan kiiville. Joo. No niin, se oli se mun kiivi. Okei. Okay. Tota... No niin, Juus aloittaa. Jos tulee johonkin huoneeseen ja tota, näkee niinku laulajan, joo, joka on ihan silleen, ihan kerällään, niin kuka hän todennäköisesti on? No. Paul Ankakerä. Siis ei nää tiedä kuka on Paul Ankanäin. Mä en tiedä ja mä meinasin. Oikein säkin meinasin. Joo joo. Paul Ankakerä. Ja mä meinasin kirjoittaa siis ton. Ton sama. Niin, mul, no great, joo. My think like, hei. Joo. Jumalauta. Hyvä. Tota, miten saa bändissä niin saatanallisia melodioita aikaiseksi? No. Laittamalla kitaristi väärinpäin. Hei, toi oli hyvä vitsi. Ah. Come on. Tota, missä voi nähdä taikuri Pippelin? No. Taikurinaalilla. Jei. Siellä se on pissalla. Siellä se on. Pissimässä se taikuri ja siinä voi nähdä taikurin Pippelin. No tästä te ette kyllä enää tykkää, että... No. Mikä on semmoinen tota itäblokkilainen korvatulppa, joka menee joka paikkaan? Itäblokkilainen korvatulppa? No. Kurvatulppa. Tää tarvii vähän kielitaitoa. No vähän niin. Joo, vähän joo. Sitten mulla oli tää, mä lupasin sulle yhden kiivivitsin noniin viidessä sekunnissa, niin tota, mikä löytyy Teletapin perseestä? No. Kiivikaavi. Tuo oli hyvä. Ai. Miksi oli perseestä? No miksi ei? Miksi ei? Hei, voisi olla ollut jääkaapistakin on löytyä. Mutta se oli. Kyllä. No, mutta se oli perseessä. No, oli no perseessä. Niin, mitä, otetaanko Osku nyt? Laitanko no, mä? Voin, mä laitanko voin. Mä? No ihan miten no, vaan. No mä otan. Minkä takia rockia soitetaan ihan ympäri maailmaa? No. Kitaristiretkien. Takia. Niin, takia, just näin. Vähän unohtui se. No ei se haittaa. Kuulostaa ihan siitä, kun sä olet tippunut puusteeksi silleen pienenä. Minkä takia rockia soitetaan ympäri ämpäri maailma? Kitaristi, retki. En takiako? Kyllä. Just näin. No, ei se mitään. Tää hyvin se tuli. Tää seuraavakin hyvä. Miksi villasukkia ei saatu valmiiksi? Niin. No. Kun tuli tyrmäys kolmannessa lankakerässä. Ratkaisevalla hetkellä pikku. Pikku staplusi. Kolmannessa lankakerässä. Tyrmäys tuli kolmannessa lankakerässä. Kerässä, kyllä. Sitten voin vaan sanoa se kerässä, kun se eräsana niin, on siellä. Niin. Lanka eikä kerässä. Kyllä. Se oli hyvä. Toi oli hyvä. Eikö se ollut hyvä? Oli aika oli. Fiksu. En ole sitten tuommoista tehnyt. Joo. No mä täytä. Onks tää nyt se viimeinen? Ei, tää ei ole viimeinen. Miksi David Copperfield joutui vankilaan? Tiedetään. Se taikuristi avustajansa. Hauska. Kiitos. Tää viimeinen, tää on ihan typerä. Tää oli nopeasti vaan tuli mieleen, että... Mitä siis? Tää on vasta typerä. Tää on typerä vasta. ei tää niinku toimi. No miksi sä sit kerrot sen? En mä tiedä. Miksi kukaan ei uskaltanut hakea palloa kaislikosta? No. Sieltä pilkotti kaislaikka.
Toi olisi toiminut antivitsinä paremmin. Niin olisi joo. Miksi ei kukaan pystynyt, uskaltanut hakemaan palloa kaislikosta? Koska naapuri Markku oli siellä munapaljaan. Ai jaa. No sit se kyllä ymmärtää, ettei kukaan hakenut sitä. Siellä on kaislaikka. Ei se niin kaukaa hakkaa. No ei, no mutta ei. Vähän ehkä. Ei kaukaa. No niin, Osku. Oskunaattori. Okei. Mitäs sulla? No, mennään sitten tuolla, tota... No, sorsa meni silleen kerälle, niin mikä se oli sitten? Sorsa meni kerälle? No mikä? Joo, no se oli lankkakerä. Lankkakerä, no niin. Aina se vaan löytää jonkun uuden kulman tuolta. No. Joo. Tota, no, Jeesus meni käymään lääkärissä ja sitten sen kurkkuun katsottiin, niin siellähän oli kitaristi. Aivan! Niin olikin joo. Jeesuksen suussahan tietysti on kitaristi. Juu. Toi onhan niinku metatasonen. No joo. Kitarisa, kyllä, kitaristi. Kitaristi, risti, ai jumala, kitar. Ai Jeesus. Saakeli, kitar. Onneksi mä otettu tommoista tuoretta verta tähän mukaan. Olipa hieno. Ei tarvi mitään kiivikaaveja kertoa, kun saa tämän. No oota vaan. Tota, no, no, niin. No, no mitä kiivillä on kaksi? Kiivestä. No niin, tämän mä näen tulevaksi jo. Mä en tajunnut. No, mihin jos sillä olisi ollut tässäkin antivitsin paikka, mitä kiivin aikaksi? Siskoja. Niin, tai sukupuolitautia. Niin. Tai muut. Miksi se olisi sukupuoli? Kiivi. Noniin. No mihin korvatulppaa ei kansi laittaa? Ei kansi laittaa. Niin. No. Perseeseen. Ollaan niin pilattu, Osku. Osku oli sellainen pieni, viaton poika, kun se tuli tähän porukkaan. Ai hyvä. No, mulla on vielä yksi. No mikä no, se on? No taikurilla oli vatsa vähän sekaisin, niin mikä sillä sitten oli? No vaikeampa kyllä. Vaikea. Taikuripuli. No, no. Totta kai se oli. Se oli vähän niin kuin tämä, oli vähän sellainen kuin Lamborghini ajaminen jossain vuoristotiellä, että looking fine, hey what's up ja ensimmäisestä kaarteista. Niin... Kyllä. Ei. Alkoi hyvin ja... Mutta olihan siinä hyviä. No oli. Olihan kirjoittaako siinä Ville tahansa lappua, että jatkoon. Tämä ohjelma-osio jatkoon. Ehdottomasti. Aas jatkoon mentiin. Mennään kyllä. Ei, viikosta toiseen. Yle Siki ja Köpi Show. Yle Areenassa suorana tiistaista torstaihin 1-3 tai silloin kun sulle sopii.